Mä oon pahalani porsaat, mut tota hyötykuormaa ei kuskata tätä kautta moottorikaupunkiin. Jee, valmistautukaa tullimuodollisuuksiin. Prättisten tyyliin. Ajaa. Ratsataan ne veikon. Hei, pyylevä madonmuutustelija, buukkaa itsellesi huoneen. Koska sun torni remontoidaan. Ihan uuteen uskoon. No niinpä, mutta onhan minulla suunnitelma B. Operaatio Uusi Konnapataljoona. Naiset ja pojat! On etujenne mukaista sopeutua tänne leipäjuuston hantapuliopistoon, koska täältä ette pääse äidin luo kotiin. Tämä on nyt kotinne. Ja minä olen äitinne. Ihaks totta, Pomo? Sä oot tosi herttane. Mulla kata äiskää niin ikävä. Sen rasva, sen rakasta syleilyyn. Ilmoittautukaa luentosalin infoiskostamista varten heti paikalla. Oi, mistä oikein värväsit nämä kadetit? Jerry Lewis seurasta? Joo, sieltä. Annes mä selitän, Pomo. Kato, niit pidetään aika konnina Ranskassa. Ah niin. Rohkeus mahtuu monen junan luulisin. Rohkeudesta puhe ollen. Ne on kuullut niistä pätkähiiristä. Mä lupasin, että hiirten kanssa ei sit tarvi otella. Kyllähän se passaa sulle. Tämän päivän oppitunti valmistaa teidät tekemään yllätysinvaasion Detroitiin. Ei sen takia, että himoitsisi sitä ruosteen raapimaa korttelikasaa, vaan siksi, että se asuttaa arkkikonnien alhaisinta antagonistia. Maanvaivaa nimeltään Teuvo Tahko! Väärän antagonisteni. Sori, Pomo. Tää selvii ihan sekunnissa. Kyllä mä hoidan tätä. Rauhoittukaa toki. Älkää antako Marsin prätkähirten horjuttaa teitä, koska ilokseni saanen ilmoittaa, että heidät on valjastettu. Me prätkähirret Marsista ja Hanttapuliopistoon. Toivon mukaan siis tajuatte, että on turha antaa näiden edesmenneiden hyväntekijöiden häiritä valmennusta. Keskittykää pääkohteen tuhoamiseen, moottorikaupungin mielipuoleen, Teuvo Tahkoon ja hänen rantakyttiinsä. Roiskereviiri! Mistä toi kulit oikein tulee? Jahu, kotipaikkakunta en tiedä, mut tyylistä mä pidän. Kamon leikat, painut menee sivu suun. Kanaa! Pahdetut kelmit. Hiiren erikoinen.
Ehkä olisi aika siirtyä suolattuihin hiirulaisiin. Ullella! Ei, man! Epäreilu! Se oli mun hukipippuroida! Kepu huu ei pukahdaa. Hei, nokkelat replikit kuuluu mulle! Hei! Mä antaudun! Ei paljon heilautaa. Hei, kiitti avusta kansalainen, mut rajansa kaikella. Joo, ja sä ohitit just sun oman raja-aseman. Poisaalta pojuu. Senkin pohjan poraata. Come on, Kari, me lähdetään evakkoon. Aika juonnee. Aika pavaa! Mitä? Ei! Anteeksi. Mistä sitä rasvaa riittää? Opetelkaa rantakyttien häpeellinen taistelutekniikka. Tutustukaa heidän tehokkaaseen tuhokoneistoonsa. Tarkkailkaa heidän kulkuneuvojaan. Mutta yksi asia lepää ylitse muiden. Älkää aliarvioiko teukko tahkoa. Unohtakaa nuo hiiret senkin itkupillin palkeet. Näittehän omin silmin, että he ovat historiaa. Kaput entisiä, joten huomio. Oikein hyvin pelattu. Mahduttavaa. Jymätkää hiiret ja jalmoa! Autotehdas edessä! Hei, annetaan hehe Flopille opastettu kiertoajelu. Mikä ettei? Oikein kädestä pitäen! Ajanotaan! Ai lähikontaktiin vai? Tehdas vähän niinku tilaa! Cool! Beef baby! Täällä se pikkuhiljaa risoo mua! Ei tultu turhan takia, teki kutaa! Mitä? Ei! Me haluttais nähdä ne hiiret vielä kerran, että varmasti ei oo elossa! Aivan, ne oli yhden edellisen pojan! Selvää, patettinen vaippaporukka! No, jos se auttaa teitä keskittämään huteran huomionne tahkoon. Ei voi taas, toi ei! Selkärangattomat soturinnalut. Rätkähiiret on yksinkertaisesti siirretty hygienia syistään. Mutta nyt, keskittykää tähän filminäytökseen. Meillä on poppissa myöhemmin. Teuvo tahko! Saan esittää teille vastaehdotuksen. Lantakita! Epätasapainoinen kaveri! Neuvottelut taas syytyy tähän paikkaan! Meidän täytyy sit vaan vetää omaa linjaamme! Eiku menos! Ja seuratkaa rottia! Minkä takia? Tuon takia. Nuo hiiret raivaavat tietä ja me seuraamme heitä turvaan.
liikettä senkin hidas villomunkki! Odottakaa niille kuokeutesi! Pahoittelen kuitenkin, mutta tässä valossa jokainen mies tai mikä oletkaan huolehtii itsestään. Nujoittakaa heidät! Nuijikaa heidät! Nyykäkää heidät! Tällä jälleen ei ole yhtään tyylitajua! Ne brättihiset pääsi haneen, pomo. Me ollaan hitaita, me ollaan hitaita. Vai niin, kevennetään kuormitusta. Asteroidin ohjain, jos tahko pääsee siihen käsiksi, siitä päästävä eroon. Kylmä on sentään hyvin. Santtu, mitä ihmettä sä... mitä sä aiot? Tuule selkää veikaan! Jahu! Hei Veiko, me pitää vielä mennä pelastamaan Santtu! Mennään, mut ei tolleen. Jee, ettei Santtu vaan joudun risti tulee. Hana! Pahuksi tahraa. Rasvanahkaa! Minä... Viikkomo? Mitä tapahtui prätkähiiri mannekiineille senkin soppakauha? Ne on tossa, pomo. Valmiina iltapesulle. Mutta luiskatti vähän rasvaa niittenkin päälle. Heidät on ehostettava ja saatava esitteille, muuten menetämme kaikki kadetit. Ja siistiydy! Olet seuraava mies luentokorokkeella. Viimeinkin saan tilaisuuden kostaa ja nujeltaa pelivihollisellemi. Valmistautukaa tuhoamaan leipäjuuston tonni! Mäketkö! Mitä? Kuka uskaltaa herättää lallileippaa? Minä jumaloinen sen ymmärtys hyökkäät sen luoksua. Bileet on taas alkanut. Hei, mistä toi pauke tulee? Järveltä. Mikä siellä on apuri? Ei ku hanat auki! Hei, se on leipä, josta on emän vihollinen Dietrachista. Teuvo Napoleon taakko! Wow! Sillä on aika riski totteet ja oikee osoite! Joo, mut se saattaa sössit tosta tähtäyksessä ja vahingottaa lähistön asukkeen, joten meidän on stopattava se. Täytyy yrittää osua rantsuun, eikö hanaa? Joo, mutta eikös ne olekin ne kurjat kavahamsterit ja taas patti tilanteessa? Ihana tilaisuus eliminoida sekä jylsiä tätä veipä just yhdellä triumfi liikeellä! Moi äiti! Lokit pommittaa aika rajusti tällä viitsillä! No niin, ennen kuin aloitetaan mun luento, kuinka otetaan turpiin ja hymyillään, niin mä voisin näyttää teille ne hiiret vielä kerran. Vaikka kattokaa nyt nössöt. Täältä pesee päästäiset! Olenkin miettinyt, miltä tuo tuntuisi. Täytyy sanoa silkkaa euforiaa. Nyt, vesirippu on erottanut meidät tuholaisista, joten istukaa, olkaa vaiti ja kuunnelkaa! Rasvanahka? Ei! Koroke on sinun. Koroke?
Miksi? Onks joku vika? Onks räsmätahroi? Oi! Sori, pomo. Mikä ettei? Kyllä mulle korvake kelpaa. Otetaan pois keksit, mut sille vielä jotain käyttöäkin, mut... no niin, ruvetaan tapittaa skriiniin takaisin opinahjoon. Tsekatkaa jäämään! Rantapummit vetää väärää viivaa! Ai vaan! Eikä anneta pojille vähän lämpöä ja liikenneopetusta! Ansa Rysä. Loukku. Väijytys. Terminologia on sivuseikka, koska tarkoitus kiteytyy nimeen Teuvo Tahko. Chicago kiinteistö on vähän nousussa. Huomio vanta kydät! Liukastetta! Oi! Mitä ihmettä? Mainiota! Viimeinkin saa teidät hiuaiset! Mutta tämä yksi kysymys. Mikäköhän saisi hevevi vääpäveen minun, jos hän saa ne kolme maissa? Vai lopullisesti kolme maassa? Aika heiluttaa häntä! Ei huono! Tosi huono. Kateellisi. Vanhanaikaista! Tätä voisi kutsua vaikka hiirihampurilaiseksi! Joo, kolme kerrosta. Ja sikarautapihvit välissä. Okei, äijät, annetaan palaa! Te olette nyt valmistuneet Teuvo Tahkon vastaiselta karkea kurssilta ja saatte päästötodistukset leipäjuuston Hanttapuli-opistolta. Ja nyt, syöksykäämme syrjäyttämään se diivaileva detroitilaisdorka! Hei, rosunuppu! Käviskäs pienet suukoon! Ei, kiitos. Mä yritän lopettaa. Mä se ei estä mua antamasta kunnon pussuu, kulta. Mitä nyt? Noi ei! Mitä se arvata? Mutta miksi? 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 Totta kai. Jep, parhaat kaavat hiirten ja miesten. Vai olisiko se hiirten ja fisujen? Oh, please! Pelkkä sanakin haisee. Lippu korkealla, kansalainen! Nuori mutanttini, kuljeta meidät opistolle. Se on ainakin ehjänä. Missäköhän se koroke on?